Hello! Viime viikolla ei tullut videoita, koska mä olin kipeänä. I'm sick! Boohoo you whore! Mä oon yhä vieläkin kipeänä, mutta ajattelin silti tehdä tän videon, jossa ilmoitan voittajat. Ja tällä kanavalla on pian 25 000 tilaajaa, niin te voitte nyt jättää tuohon alle kysymyksiä, niin sit mä teen sellaisen vastausvideon, kun se tilaajamäärä täyttyy. Jei! Tai ei ei! Mutta niin, nyt päästään voittajiin. Ensin kerron, ketkä olivat nopeimpia. Voittajat ovat Juuli Karoliina, Veera Huttunen ja Dilia Saarela. Sori, jos mä sanoin sun nimen väärin. Sitten mä valitsin vielä kolme voittajaa, ja he ovat Tiia, Eeva Sisko Lepistö ja Juan Hermione. Hermione. Toivottavasti paranempia. Niin sit mä teen musiikkivideon loppuun. Ja tässä vaikka pieni pätkä musiikkivideosta. Tadaa! Moikka!